Axel Troweri. Polymorppia. Mä kuolin. Hyvä. Sine. Oi vittu. Sine ei paina duuni, mä kuolin. Mikä Pörssi kuoli kans? Sine opettele painan duuni. Mä lähden hakemaan lisää viikkoa. Mulla he vieläkin tää mä en näe mitään. Nää spiderit, tää myrkky. Mitä? Laita sieltä vitun video-optioista pois se saatana jo. Aa, okei. Okay. Ei tuu enää niitä vitu sumuja. Noni, elikkäs juu, elikkäs. Pressikä kaikki ja puffikka. Mitä? Ei jumalauta. Joo. Kuka pitää tappaa? Tekalia vähän aikaa. Ensin tekali low HP. Joku 20 vai mitä? Ei niin. Kääntää tästä helposti. Fuck you, Popcorn. En mä tiedä. Popcorn, motherfucker. Kaksakaa motherfucker. Okei. Switch DPS. Joo, vaihtakaa. Vaihtakaa. Älkää perkele. Vaihtakaa nyt jotain, en mä tiedä. Chatti, tää on täällä kaukana. Vaihtakaa mihin haluatte, vittu. Joku chatti, hullu damage. Kaataan ne kaikki samassa HP tuolta. Hullu damage chatti. Noniin. Vittu vaan lait. Damage nyt, vittu. Niin just. Tepsiä. Hei, miksi mä tankkaan chattia? No, mä stunnasin sen nyt. Ihan saa tiedä. Oli hirveen ryhmä. Ja sitten hullu damage. Paljon ryssää ole. Toi vitun Kani kuolee ihan liian aikaisin. Ei se hyvin mene, antaa mennä vaan. Damage. Tepsiä. Kiinni. No se oli siinä helposti. Aie painaa duunia. Helppo katka. Tappakaa se vitun kissa. Vittu meikäläisää mautin saatalla tänään, voi jumalauta. Ihan vissiin vedät, juu. Toota, niin iässä, niin sit mä reporttaan sut. Se on reservet, vittu. Eiks toi? Helpolla damagella, vittu. Torsi kattokaa, kuinka nopeasti toi kuolee. Torsi tankkaa, mä oon vaihtopenkillä. Sekunti tauntti. No niin, ready. Mä hoidan. Meikä hoitaa. Jätkät liian kova DPS, mitä ei muuten tullut tota. Tuliko? Ei, ei, ei. Killing knife, vittu. Tuu skinningin meidän kautta. Mitä kun mä tyyliin luulin, että se tiikeri on automaattinen, että se vaan tulee sieltä. Voiks nää skippaa? No voi. Ei onnistu, tulee molemmilta. Tästä voi skippaa. Tästä skippi. Meni ihan vitun lapaa. Tästä skippaa, joo. Hei vittu, pistä crowbluutti. Varmaan päälle molemmat. Voi, Fearia nyt loppeesta. Ilmi! Mitä sä sillä kalalla teet? En mitti. Siltä saa uuden virvelin, vittu. No se ei. Rapala, vittu. Mitä? Mihkä te kuolitte? En mihkään oo kuoltu. Ihan liikaa rässii. No nyt täytyy ottaa iisistä. Ja Popko vettää Fireblastia. Onks Popko mumbles? Kohta pulle. On se mumbles. Pyroblastia vie varmaan päälle. Popko, don't! Tupla pyroblast. Nice blast, my mate! Nice pyroblast! Pop, mitä motherfucker! Vittu hiil! Juu, perus fuck hiilmi. Mitä? Mitä se niinku oletit tossa käy? You need me, my brother. Easy cut. Jumala, oikein ringi. Niini! Mitä tuli sieltä sorbu? Juu. Sorbus oli. Sorbus tuli. Ei vittu. Hei. Eikö sorbus on sitten ihan vitun paskaa viiniä? Oh. Hyi vittu, se oli ihan kauheeta. Hiiliä, mä kuolen. Koittakaa tankata. Se tankatkaa joku. Joki kuolee. Juurspa ei. Ilkkaa joku. Mähän kuolen tankki. En mä kuole. Oho, sori. Javo hoida hommaa. Siis tunnia siihen ädiin. Niin joo. Vitun ädiin, tässä on vittu 7 mobia. Mikä niistä on ädyy? Oi vittu. Päälle vaan vittu. Nyt mä kuulen, ei saatana. Ai. Popko is dead.
finish DES. Ja nerd. Yes. Vähän nerdä. Sä sinne portaisi. Yes, kerel. Yes, kerel. I think it's better you. Skikeböi. Skikeböi. Skörrelä. Mä oon nukutus. What? Nukutus. Siis sä. Perus nukutus. Vanha nukuttaja vittu. Hook for saken. Mä juon toisella kerralla kaljaa ja toisella mä hakkaan nappeja. Mä en tiedä mitään. Mä panen toisella kerralla piiristä vittu shadowbolttia ja toisella kaljaa. Mä en tiedä yhtään mitä mä teen, mutta hyvin tää näyttää sujuu. Ai. Noniin. Mä en oikeesti juonut kuin kerran tän sängen aikana. Ihan noniin, mä bossinu. Noni bossi, nyt pitää keskittyä. Pervetsi! Vittu! Ei popko! Popko no! Tavaa! Sillä on niinku ihan... Nyt se... Ei vittu! Nyt sillä on ideologi. Popko! Se teki? Aloitti bossi. Missä tuli? Ei vittu, mä en oo vielä siellä. Joo, sä pystyt, onks sun Feral Charge? Ei, no sä pystyt hiilaa tai nukee tosta läpi. Katsotaanpa ihan läpällä, kuinka alas saadaan tää tässä. Vittu, jos ei kuole, kun se lähtee, niin kuulta paskoja. Totta niin paskoja. Tuota pussi lähes mä voin ampua. Eikä et sä epsiä vittu. Vetäkää tänne oven suuhun, niin toi Iol voi nukee täältä näin. Niin, ja painetaan duunii. Siis VF-totemi on alhaalla siis niinku just 40, niinku... Niin on. 35. Depsi. Ei vittu. Mitä vittua? Paskadepsi. Niin on, paskadepsi. Noniin. Peset. Depsi ja ite ollaan saaneet parhaalla. Vittu paskot. Paskas haukkuu vittu. Serverin paras kilta ja jätkä haukkuu paskaks. Vitun jätkä. Ei menny ykkösellä alas. Ei mennyt. Mut ei se on vittu. Ei se koskaan tahdon mennä. Kaamos only kill who has killed KT. Meillä on muistaakseni paras koulu 14% ja sekin on kova. Tää on vittu, en mä tiedä pystyykö sen. Kai sen pystyy, mutta se on jotenkin vittu, en mä tiedä, se on vaikea. Tää kuolee jossain 10 sekunnissa. Pitää olla vitusti buffejakin. World buffit tekehän vittu. World buff, pelat sulkuruppia vittu. Ai se on tuolla, pirpana tankka. Ota world buffit saatin. Koska te... Joo. Satuin olemaan just silloin tunneessa perseellä. Hiiliä vittu homot. Täällä on vähän hommia. Painakaa duuni. Maski. Siis mitä vittua Ioli, saatana, oli tän porsin päärällä pullilla tää mä näin. Siihen se jäi vittu. Mäkin on monet kerrat hiilannut tuot takaa. En oo ehtinyt ja pois. Hiilas, täällä on mitkä lyhyet jalat. Niin on käymme, se myski tiedetään. Käy, myski on aina parvekkeella hiisaamassa vittu, kun pitäis bossia tappaa. No mä olin just tekemässä samaa, mitä kaikki truudit tekee. T1-soukat vaan meni siinä. On luonnon ystävä. Vitun truidit, saatana. Hei vittu, hei hiiliä, hei! Paljonkaan duunii, truidit painaa duunii. Pois stealthista niin voi hiilata. Mä vedin fanissi. Fanissi. Ei vissu tää on taas tää missä mä kuulun. Painakaa duuni. Nyt ihan tosissaan, heitä on oikeesti vaikee pulli. Heitä vaikee pulli vittu, mä yritän he alas sano. Menny vittu vaikee sinne. Vaikee pulli ja tarvilla sisään, no niin. Tää on vaikee, mä pitän he alas. Vittu Ossille ei oo manaa. Antakaa sille juomaa. Äskien pohjoja. Tuottakaa sitä vittu lehmää. Konsuja. Ei vittu, sä tulee berserkkyy selkä. Berserkkyy selkä, ottakaa. Joo, karkela siis. Mitä vittua, kuka siellä vetää hurri? Vitu niin oli, vittu. Hurri. Vittu, mä vaan. Pöllötä. Pisperää popkolle numeroita, saatana. Voi. Ai saa. Hei, painakaa duuni. Painakaa se vittu nappeja, vittu. Hei, mulla on ton HP. Tootu, mä oon tässä. Noni, toi ryssä pelasti mut. Mä aijan. Minä! Jopa kuolee. Voi, kun mä vittu visperaan popkolle koko ajan. Onks sä jakoa vai käsetä? En tiiä, ehkä. Noni, kaikki he kuoli. Ioli kuoli, Cineo kuoli, Subax kuoli ja Kari kuoli. Oikeesti, heikot kuolee. Vaingos. Noobit kuolee. Ei, Javo kuolee. Oot saatana.
Hei, mikä tää ossu vittu? Mä olisin 7 kertaa vetänyt jo hiilin tonne perille. Mis? Mä menin sieltä valita ja vittu söin porkkana. Oikeesti mä söin porkkana. Hei, mun paskaa nyt. Siis tossa oli kyllä niinku hiilerit oli niinku kasalla. Mitä helvettiä tällä tapaa? Söin porkkana. Vipper rottuperit lähti refleksille. Joku lantupetilaatikko. Mitä vittua? Kyllä mä tuota me ainakin hommissa. Lähti, noni. Et, ei sitä possia, meillä on hiilerit. No juu. Mitä kurni kuoli kaiken. No juu. Kurni kuoli. Ei jumalauta, niin mä oikein tullu! Oho, vittu. Heittääks tää pulla posse? No missä vitussa sä olit? Mä tuun, mä oon tulossa. Ei vittu, mä en nää mitään. Tilmet täynnä vettä, ai enää vettä. Ei jumalauta! Noniin, sinne on kuoli. Oho, nyt onks fokus. Mä... Tää pitää vissiin tappaa täällä vitun paskasta. Joo, nyt fokus. Meneekö me tänne? Älkää nyt pullille tähän. Tässä vaiheessa fokus ja vittu. Hiljo! Mun raidi. Hiljo. Joo. Ai täällä on sakkiin tolleen vitu. Hyvä. Juurspa, sun pitää tappaa ne nyt. Juurspa, hoida homma. Tapa ne kummitukset. Hoida homma ho. Healing vardi. Mä tapoin ne jo kaikki. Opemi vardi vaan. Nyt Javo, sun pitää tappakaa kans. Tappakaa sun jinnon, jos saadaan vaan vittu. Meikä hoitaa! Panaan duunia. Mitä vittua, tää menee ihan vittun nopeesti. Mäkäs sen sinne vielä. Tappakaa se maavittu. Maavittu, mä oon joku Minecraft-lihtu. Tappakaa se vittu Minecraft-lihtu. Mä oon Minecraft, mä oon Tomia. Joku Feara sen tonne huitsin perseeseen. Toteen. Mä oon Michael Monroe. Hei. Shadeä vitusti. Vittu sinne pidä sitä. Mitä se vittu tekee? Sinä saatana! Mitä helvettiä sä kiteet sitä sinne? Tota helantoutta. Hei, mä oon peilin passista. Pirpana lähtee nyt. Raape vittu saatana! Tappi saatana nörtti pelle. Missä täällä on niitä kummituksia? Mitä vitun kummituksia? Onko se massa? Mulla on se kurva. Mikä tää on vittu rauta? Hei, laita master lootti. Ei mitään masteria. Tää on rollissa. Ei mitään masteria. Huhu, mitä helvettiä? Kuka ei edes kuollu? Mitä? Vittu Masters of the Universe saa. Ei siis, ei jumalauta. Me ollaan näin. Javo. Jos me tultais takas Warzongille, me oltais vittu. Kaikkien paras skill saatan oikeesti. Mikä vittu? Tää naurettavaa paskaa, että miten vittu jengi tekee tämmästä. Kuka voitti vittu? Kuka saatana voitti? Roope sai idoli. Rup. Otanko nyt Depre vikalle passille? Haluatko se luuttiin? Mä en tiedä vittu. Joo, mä pullasin jotain! Mitä vittua erittäin hyvä kysymys. Vedetään sun. Mä sain ne! Ja vaan kato sun taakses. Minne? Tuo ei jumalauta. Ei vittu, myskillä on yksi, mä otan. Sain! Mulla on yksi. Mulla on kolme. Ei vittu. Se on hyvä. Kolme sillalta mä otan subs. No niin mä otan sen. Ei se. Tai mä yritän ottaa se. Ei tarvi, mä oon kato. Mets painaan duunia tähän. Mä otan sen silti. Mä lyön Evasonit päälle heti kun mä löydän missä se on. Oikeesti. Mitä? Sano nyt asias vittu. Jos me saatana pelataan siellä vittu paska servellä, niin me oltais vittu paras kilta vittu ikinä saatana. Me oltiin jo. Me oltais! Me lopetettiin huipulle. Parempi lopettaa huipulla, kun ei mitään enää saavutettua. Ai, AKK sen sano. Niin, only kills who have killed Keltusad. Me lopetettiin huipulle. Mulla on taas vittu jakoavain kädessä.
Mulla on yks HP. Hei äijät, duuni, hiilerit duunii nyt. Tässä koitetaan vittu ven. Kerki. Ei kerki, nyt pitää olla kalja. Tors takkaa, ilkkaa torssia. No ei meni hienosti. Ei vittu viooli. Tää vittu on mennyt vittuun tää hurrikaanin kanssa. Tappakaa nyt vitun nörssy. Älä! Ei ei! Roope! Vittu Roope! Oho! Oho! Ei jumalauta! Vanha kunnon puoli instaa. Nyt kyllä lähti henki. Nyt lähtee, lähtee torssi. Nyt lähtee torssi. Tästä ei selvitä enää. Kyllä selvitää. Priestit ekana, priestit ekana. Kuoli. Tossa toinen yks priesti vielä. Stunia. Mä oome. Mä käytän Subaxan vittu teet. Ihan sama. Ai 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 ai. Ilkeä se tekee lähellä. Auttakaa! Soni, Soni, Soni! Torssi kuoli. Soni. Vitun paska. No niin, meikä hoitaa, meikä tuuraa. Healerit nukkuu saatana, tankit kuoli. Mun mielestä kaikki, jotka kuoli, niin pitää kikata tässä vaan. Ei oo makaa. Yks on venisistä siellä jossain insta-alussa. Ei tappakaa se Son of Hufferi. Se kuoli. Kuoli jo. Nyt sitten tää Blue Drinkeri. Mä stunnaan. Noni meikä jatkaa. Noni niin konkurssion sisällä. Go go go. Depsiä. Eksekuuttia lähtee tosta. Duunia tuli. Ai mä sen siellä. Noni keekki käy. Joo, oli sitä vittua. Men vittuun sen keppis kanssa. Täällä alhaalla on yks blood drinker. Pitäks me innoa? Antaa olla vittu. Nyt Depsiä tähän yhteen. Ei jos stunia. Noniin mä stunaan. Ei mitään vittua, mä stunaan. Stunaan nyt. Haista vittu, meni vähän ajoitus vituihin. Mä pidän veralla sarke. Mikä tää jättää? Pirpana kitee täällä jotain drinkkeriä. Druidit ehkä duunii. Vitus druidit. Mä käytin bashin. Säkin sit tän mun ruudit. Ja tän jälkeen vedetään muuten AQ20. Niin, vedetään. Mä Leada. Juu. Se on ihan kauhea. Mä voin kuvitella kun... Vanha kun on mä Leada vittu. Just varttista sä kysyit, että missä me ollaan. Joo, pappa nau! NOOOOO! Alla. Ei vittu, se mä oon mennyt hakkarin saatana, voi vittu! Kompatressi! Vuosi ja Kari on kuollut. Ai lähti. Vanhan kunnon Popko veti pyroplastia syttää Roope. Roope sen pummas vittu. Ai Voi. Vetäkää kompat, ja Kari sai kompatressi. Villot Forsaken ei toimi muuta. Hei! Tantakkaa sen. Sillä on armoria, se kestää. Iolin armoria. Kesti. Sillä on ekstra armoria, hiiliä vaan. Niin. Iolin tankka. Mitä vittu? Teekö nyt jotain ihan sama? Ei vittu, mä en pysty tankkaa. Hiiliä! Ei vittu, ei oo instantteja. Ei. Neuvo, et juokse vittu karkuun, saatana. Pelikään ei juosu karkuun, se taisteli vittu. Mä laitan tankki. Taas Fearissa! ADHD tankkaa, mitä vittu? Sinne huo! No ihan hyvä, juokse sille vaan se pukyhtää tossa. Helvetti! Suba! Ioli tankkaa! Hei, nyt saatana! Ioli hiiliä! Joo! Oho, Noctis! Hei, nyt toi Rysnow. Mulla on 5 spottia vaan, miten me ollaan, näin hyvin saatana, vaikka me ollaan niin kännis. Kuka mä pistän? Mitä vittu? Joo, hyppikää muuten tänne. Eto, pitää hyppikää. Hyppikää. Eikä hoitaa. Niin juu, hyppäkkää. Vittu on pokkalypsi vaan pyroblastilla täällä. Lisää. Vittu depsiä. Painakaa duunia. Ei jumala. Bonaspring totem tankka. No niin, nyt taunttia. Et hilakkaa sitä vitu ryssältä pois. Ryssä. Hilakkaa! Ja mennäänkö Growlootilla? Saisko Master Loot? Growlootti. Niin juu, Master Loot. Miks me Master Loot? Taas. Niidakkaa tuolta niidat, ei muun hinnosta. Kyllä. Kaljat loppu. Niidatkaa mihin niidat. Ne ei jaksas mitkään priistit ottaa kokkia. Kauppa, mitte kyllä tää alkaa kauppa kaljaa. Ei tänään kaupassa. Tänään ette saa ihan mitään. Mistä vaan oikeesti master lootti? Mä menen ikkunasta. Ei mitään mastereita. No vittu, jos oikeesti joku vitu priesti ottaa sieltä sen kokin.
Eihän tällä mitään mainoprio ollu ees. No ei oo. Ei oo mitään, mutta jollain tavalla järjellä silti. Toi popkokin voi ottaa tulee. Pistä nyt tavalla vaan takas, normiluutti. Mä annan kyllä saatana vittu. No mennä tolla vaan. Mitä järkeä siinä on, jos kumminkin pystyy rollaamaan? No eipähän ainakaan pukaa. Mä annan saatana. Ei ainakaan pukaa. Anna mennä tolla nyt vaan, ei tosta mitään hajua. Tai haittaa siis. Enemmän vitoille vaan niinku tulee sellainen, että kurdimeiningi, vaikka tää on ollut ihan vitu ryssäruni jo silti, mutta niinku... Mitä meillä on näin paska depsi tähän? Vai onks tää vitusti HP:tä? Meikä eksekuta, ei mitään vittu ongelmaa. Depsikä nyt vittu! Tällä on muuten kaikki noi buffi HP:t päällä. Ihan normaalisti. 800 tonnia. Paljon sillä HP? Miljoona vai? Kari tankkaa, hei kari. Sillä pitäis olla vittu 500 tonnia HP:tä. Niin pitäis. Tää ei Javo, älä lyö mua sä. Ihan vitun kauan paskana Javos. Sori. Ne joskus kusi tää vittu silloin viime vuoden alussa. Joskus viime keväällä kusi tän pask. Oho, Javo oli monster. Mä oon ihan varma, että nyt tulee koki. Parempi tullu. Se on Joolin vitun pöllö se ottaa. Se menee mulle. Mä oon sen kerran nähnyt. Oi. Oi. Paskaa aluttiin. Vittu dokkeri. Vittu, se oli kyllä yks hei ehkä hauskimmista runeista, mitä mä oon vittu ikinä vetänyt sulkurupissa. Sen verran juovuksessa, en tiedä. Ei voi Tootomille ainakin iso käsi omalta osalta siitä, että hostasit tän rune. Oli aika hauskaa. Juu, ei mitään. Nyt jät sinne AQ. Vittu my... Uskaltaisiko lähteä AQ? Joo, mennään. Uskaltaa. Mennään. Minä tappaa Buru. Huhhuh, niinpä. Ai niin, Buru, niin. Jatka. Juu. Joo, Buru. Mä tuun samalla. Kuka ei muuten ajamista tappanut varmaan vuoteen. Pistääkö TP-portteja? Ressatkaa nyt saatana. Se jotku alleen sitä tappan se vitu hunteri, mutta... Ei sitä voi kitettää enää sillä lailla. Joo, mutta jotku alleen sitä kenttiä kolmosessa tappaa se. Mites meidän reservit? Olisiko joku juttu ressi? Reservataanko me X-Povi? Kelle? Kuka sitä tarvii? Niin juu, haluuks sitä kuka? Vittu. Lähetään Rasuvi. Mä otan, reserve nothing. Otetaan toinen priisti ja lähetään tappaa Rasuvi. Ote vois mennä. Iblistä hakee vittu.